Moi! Tässä videossa mä näytän, miten Lilja lopettaa. Ei, kun minä myös näytän tässä videossa toisen hienon ja hurjan Halloween koristeen. Roikkuva aave, johon tarvitsee valkoisen, ihan tällaisen valkoisen lautasliinan, sakset ja tällaista kultaisnarua tai ihan mitä tahansa lahjanarua. Ja ensin mä näytän teille mun uudet puolet, mitkä mä ostin tänään ja mä laitan niistä kuvan tähän nyt. Ja et sitten laittanut sitä kuvaa siihen, vaan se kuva niistä kuorista on tuossa videon alussa. Tekemällä tämä kummitus. Eli ekana aukaistaan tää lautasliina. Otetaan tästä näin. Sitä voi vähän rupistella tälleen, niin että se menee tämmöiseksi. Sitten laitetaan se nyt tohon näin. No, miksi tämä meni niin? Ja sitten sitä voi sit lopuksi vähän. Sitten solmitaan tää nauha tohon noin. Nyt se meni paljon paremmin. Ja tehdään siihen rusetti. Tulipas tästä lyhyt. No, joka tapauksessa tämmönen rusetti. Ja sitten otetaan vähän lisää tätä lankaa. Suunnilleen sellainen tämän verran. Ja sitten toinen pää sidotaan tästä näin, tästä rusetin lenkistä. Sidotaan näin. Ja ei haittaa, vaikka niistä rusetteista tulisi, niiden rusetteen lenkeistä tulisi eri kokoisia, koska sittenhän niitä menee vähän vinoon ja sitten se näyttää niin kuin, että se lentelisi sillään. Tääkin saattaa mennä vähän vidompaan kuin tuo mun edellinen. Näin. Sitten sidotaan tää toinenkin samalla tavalla ja leikataan tietty nämä päät tästä pois. Näin. Ja nyt tässä on tämmönen hieno roikkuva aave. Niitä voi tehdä useamman. No, nyt mä en saa. No voi vitsit. Tää mun kamera. Tää on kännykän jalkaan tänne hapankorppu. Rasia ja jenkkipasteli tämmönen. Mut sit niistä voi tehdä vaikka 2 tällaista leijuvaa aavetta. Moi! Nyt mä ehdinkin jo vähän leikata tätä. Niin nyt näitten paperikummitusten jälkeen on tällainen lautasmonsteri. Ja jos on ihan tämmönen pelkkä valkoinen tai tämmönen kartonkilautanen, niin sitä voi käyttää, mut mä nyt leikkaan täältä nämä reunat. Ja ai niin, tähän tarvitaan jotain tussia tai kynää ja sitten saksia, tällainen paha lautanen. Voi vitsi, missä on? Missä? Tässä on ihan hyvä. Tällainen. Mulla on tämmönen ihan permanent tussi. Sitten leikataan tähän tällaiset hampaiden jäljet. Niin, että siellä on sellaiset terävät hampaat. Näin. Vähän vielä täältä. Nää nyt. Ja sit tää sen. Tulipas epämuodostunut. Mitä sä teet? Tulipas epämuodostuneet hampaat. Sitten tähän voi, nyt se ei näy tässä. Sitten tähän voi vaikka piirtää tämmösen hurjan naaman. Joo, tässä huuda. Oikeesti tää ei oo vielä. Voit sä nyt
mennä pois siitä kuvasta. Mä haluan katsoa. Piirretään tämmönen tosi hurjaa. Sitten tässä on sen suu. Heitsellä voi vaikka askarrella korvat paperista. Sellaiset jättimaiset. Ja sitten mulla on nyt pois se naama siitä. Niin sitten tähän... Oho! Se tähän meni. Eikä pitkälle. Nyt enemmänkin luurangolta. No, tollaiset jonkinnäköiset piilot. Voit sä nyt hetken pitää tätä kameraa? No voin. Ja kuvata tätä. Kun minä tarvitsin tätä. Sitten myös tää nauhaa. Ja käytin tuossa edellisessäkin askartelussa. On siinä semmoinen hyvä määrä. Ja sitten sidotaan se tähän näin hyvin kaksinkerroin. Niin, että se menee niistä reijistä. Ja se, vaikka tää onkin tää takapuoli niin niin silti leikkaan täältä nää. Niin se sidottu tuohon tolleen. Sitten vielä toinen sidotaan siihen. Miksi se ei mene sieltä? Niin, ja sitten tämä sidotaan samalla lailla tähän vielä kaksinkerroin ja leikataan sitten pois se ylimääräinen töpökkä siitä. No, nyt on tällainen hurja, nosta vähän sitä. Tällainen hyvin hurja monsteri. Ja tässä on tällainen ripustuskoukka, että se voi vaikka ripustaa oven kahvasta. Ja nyt nämä kaikki askartelut on saatu valmiiksi ja pyytäkin on vähän sotkuinen. Nyt pitää siivota. Eli tässä videossa meillä on tehty Halloween koristeita, eli tällainen monsteri, hurja monsteri. Ja tällaisia aaveita. Mutta nähdään ensi videossa. Moikka!